Isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen. Aamen. Niin alkoi iloinen juhla, jota me olemme 2 vuotta valmistelleet Toholammin kunnan ja seurakunnan vahvan tuen avulla. On mukava nähdä teitä täällä, kuten 26 vuotta sitten tällä samalla kentällä. Silloin juhlatunnuksemme oli tänään auttaa Herra. Tämä totuus on edelleen voimassa. Siihen sisältyy samaa iloa kuin tämän juhlamme otsikkoon. Ihmisen elämään sisältyy monenlaisia tilanteita, joita on tapana juhlia. Kuukausi sitten oli oikein juhlien täyteinen viikonloppu erilaisine valmistumisineen. Vaikka syy juhlaan olisi sama, tapa juhlia on hyvin erilainen itse kullakin meistä. Tämä evankeliumijuhla on yksi tapa juhlia sitä, että meillä tuhlaajapojilla ja tytöillä on rakastava Isä taivaassa. Hänen sylinsä on meille aina avoin. Seikkailemme sitten miten kaukana tahansa, kuten meille syntisille ihmisille niin helposti käy. Emme edes itse aina sitä huomaa, miten kaukana olemme. Sana koti on maailman toiseksi kaunein sana, ainakin minun mielestäni. Se luo turvallisuuden tunteen ja sinne on aina hyvä palata. Keskityn tässä 2 juhlaan, joihin osallistumme, mutta emme yleensä itse tiedä siitä juhlasta mitään. Kyseessähän on kastejuhla ja sitten hautaan siunaaminen. Kastetilaisuutena ajattelen nyt meille tavallisinta pienen lapsen kastetta. Kun nuorena koululaisena monina kesinä olin Kauhajoen seurakunnan Suntion kesälomittajana, oli sakastissa sunnuntaisin usein lapsia, joita kastettiin ennen Jumalan palveluksen alkua ilman mitään varauksia. Oli oikein joskus tungokseen asti. Toisin on nyt, valitettavasti. Kasteeseen liittyen muistan erityisesti yhden kummityttömme kastetilaisuuden, vaikka täälläkin taitaa kummityttöjä olla mukana. Se tapahtui Jumalan palveluksen yhteydessä, kun Anna tuotiin kasteelle. Hänellä oli tavalliset vaatteet päällä. Ne riisuttiin pois ja hänet kastettiin isossa saviruukussa. Sieltä hänet nostettiin ja puettiin puhtaan valkoiseen kastemekkoon. Siinä ulkonaisessa muodossa näkyi se, mitä kasteessa tapahtuu. Vanha ihmisluonto vaihtuu Jumalan pyhyyteen. Kaikki me olemme syntyneet syntisestä sukukunnasta ja olemme syntyessämme osalliset syntiin lankeemuksesta ja ilman oikeutta päästä taivaaseen. Jumalan sanan lupauksiin pääsemme osallisiksi, kun meistä pestään pois niin sanottu vanha ihminen, eli ne tavallisen ihmisen vaatteet, ja meidät puetaan puhtaaseen, valkoiseen, viattomuuden vaatteeseen. Tuo valkoinen kastemekko kuvaa juhlapukua, joka peittää alleen kaiken inhimillisen ja lahjoittaa tilalle Jumalan hyvyyden ja rakkauden. Tästä samasta asiasta oli kyse tuhlaajapojan puvussa, jonka isä käski pojalleen pukea. Tästä Jumalan luonteesta Bujärts kirjoittaa tuhlaajapojan yhteydessä näin. Kallisarvoinen puku on usein kuva Kristuksen vanhurskaudesta, joka kerralla peittää kaiken, mikä on meidän omaamme, mutta muuttaa häpeämme kunniaksi ja päästää meidät sisälle Jumalan juhlapitoihin tervetulleina vieraina. Ihmettelen suuresti, miten nykyään niin monet vanhemmat uskaltavat jättää lapsensa kastamatta. Kasteen kautta meille lahjoitetaan niin suuria asioita, joiden luulisi kiinnostavan jokaista pienen lapsen isää ja äitiä.
Vaikka ei itse kaikkia uskoisikaan, voisi ajatella lapsen oikeutta saada mahdollisuus kaikkeen siihen, mitä kaste meille lupaa. Katekismuksessahan siitä sanotaan, kaste vaikuttaa syntien anteeksiannon, vapauttaa kuoleman ja perkeleen vallasta sekä antaa iankaikkisen autuuden kaikille, jotka uskovat Jumalan sanat ja lupaukset niin kuin ne kuuluvat. Minusta on hienoa, että pieni lapsi saa kaiken tämän omakseen ilman, että hän tietää tai ymmärtää siitä yhtään mitään. Hänellä ei ole pienintäkään mahdollisuutta tehdä oman pelastuksensa saamiseksi mitään. Se on kokonaan Jumalan teko. Opetus ja ymmärtäminen tulevat myöhemmin. Sitten on rippikoulut, ripille pääseminen, syntymäpäivät, koulusaavutukset, valmistujaiset, häät ja niin edelleen. Ne ovat sitten omien juhliensa arvoisia tapahtumia. Mutta sitten, tämän maallisen elämämme toisessa päässä on tämä ajallinen kuolema. Se on yleensä surujuhla, koska siihen liittyy paljon ikävää ja kaipausta. Yhdessä eletyistä vuosista jää muistot jäljelle. Kuolema on myös ilonjuhla meille, jotka uskomme Jeesuksen sovittaneen syntimme ristin kuolemallaan. Monen vanhuksen ja sairaan kohdalla kuolema on vapautta ja kivusta ja kärsimyksistä. Moni toivoo myös, ettei jäisi vuosiksi omaistensa riesaksi. Eron hetki on joka tapauksessa haikeiden jäähyväisten hetki. Mutta mitä sitten kuoleman jälkeen? Olen kauan miettinyt ja järkeillyt ja myös kysellyt, onko Raamattu ristiriitainen kertoessaan kuoleman jälkeisestä ajasta. Toisaalla sanotaan, että aikojen lopulla kaikki kootaan vanhurskaan tuomarin eteen ja kukin saa paikkansa tuossa kahtiajaossa, joko taivaan ilossa tai kadotuksen tuskissa. Muuta vaihtoehtoa ei ole. Jeesus sanoi ristillä vieressään rukoilevalle ryövärille, tänään olet kanssani paratiisissa. Hautajaisissakin puhutaan, että hän on jo perillä. Me olemme vielä matkalla. Siis miten tulisi ajatella, pääsemmekö kuollessamme heti perille vai jäämmekö odottamaan sitä viimeistä tuomiota? Tällainen järkeily on turhaa ja ajan hukkaamista. Maallisen elämämme jälkeen aika yksinkertaisesti loppuu. Ei ole enää olemassa käsitettä aika. On vain ikuisuus. Yksi päivä on kuin 1000 vuotta ja 1000 vuotta on kuin yksi päivä. On siis turhaa miettiä ikuisuudessa tapahtumien asioiden järjestystä, mutta yksi asia on tärkeä. Ylitse kaikkien muiden. Herää miettimään, oletko tuhlaaja lapsen lailla kaukana kotoa, vailla päämäärää, vailla isärakkautta. Palaja kotiin, isän syli on avoinna ja juhlapuku odottaa naulakossa. Sinua odotetaan kotona. Sinua odotetaan kotona. Amen.